Sabrina Anlyn Carpenter 11. toukokuuta 1999 Lengin Valle Pennsylvania Yhdysvallat on Yhdysvaltain laulaja, lauluntekijä ja näyttelijä. Hänet tunnetaan parhaiten kapinallisten Mavan Hartin roolista Disney kanssarissa Isojen tyttöjen leikit. Carpenterilla on levytyssopimus Hollywoodin kanssa. Tausta. Carpenter on kotoisin Lenin Valleosta, Pennsylvaniasta. Hänellä on kaksi vanhempaa siskoa, Sara ja Shannon. Carpenter on näyttelijä, näkyy Kat Firlin sisaren tytär. Näyttelijänä. Carpenterin debyytti näyttelijä oli vuonna 2001 TV-sarjassa Kova laki erikoisyksikkö, jossa hän näytteli nuorta raiskauksen uhria. Vuonna 2013 Carpenter näytteli Merrina nuorena kauhuthriller-elokuvassa Horns, joka pääosissa oli Daniel Radcliffe ja Juno Temple. Carpenter näytteli vuodesta 2013 alkaen toisessa pääosassa Mama Hartin Disney Cannelin tilanne komediassa Isojen tyttöjen leikit, joka on jatkoa 1990-luvun hittisarjan Isojen poikien leikit. Carpenter ja Sofia Carson näytteli päärooleja 2016 julkaisussa Disney Cannelin kanavan elokuvassa Adventures in the Busting. Joulukuussa 2015 Carpenter debyyttoi teatterina, kun hän näytteli vedyn roolin näytelmässä Peter Pan and Tinkerbell, A Miraculous Christmas. Aktiivisena 2011 merkittävät roolit Mau Hart, Isojen tyttöjen leikit, ammatti, laulaja, lauluntekijä, näyttelijä.